se oli sen lauantai-päivä tai aamu. Et terve! Vähäksi aikaa tuli tällainen lauantain tekemä. Olin sen verran nätti ilma ja tän tuli pieni, no hyvin pieni lumipeite. Se nyt ei kyllä oikeastaan enää tää nyt kyllä edes näy, mut semmonen 4 astet pakkasta ja aika nätti ilmaa tästä päivästä tulos. Et hyvä ilma käydä muutama tunti tekees uita. Saatiin keikkahommat tehtyä. Nyt ollaan tässä oikeastaan kotinurkille, ettei jo 10 minuutin kotimatka. Ja yksi syy, minkä takia mä nyt tulin, niin tää on sellaista seutua, että täältä häviää kyllä niinku työkalut, ja jos on polttoainesäiliö tai kärry jossain tosa, niin kyllä varmaan häviää. Tuolta yhdeltä aliurakoitsijat nyysittiin 2 kertaa polttoaineet näiltä huudeilta, että siinä mielessä vähän ärsyttävä alue on töissä, kun saa niin pirutarkkana, kuinka pitkälle jättää koneen, ja työkalut on tietysti pakko ottaa viikonlopuksi pois koneesta, ei kaikki lähde niitä mukaan. Semmonen paikka tällä kertaa. Nyt on ollut aika ison kokoisia leimikoita täälläkin päin. Nyt on ollut ihan, ei ole tarvinnut lavetin päällä koko ajan koneen kansolle. Ja seuraava 2-3 viikkoa, niin todennäköisesti ei tarvii silloin. Tässä tulevaisuudessakaan on paljon lavetipää. Hyvältä näyttää kaikki puoli. Tuossa muutama viikko sitten oli ulasuoressa, niin kuin siinä yhdessä videolla sanoinkin, että oli koneetta luovutus. Mä en sieltä mitään videoa tehnyt, mutta sieltä tehtiin sitten hyvät uutiset, kävi tekees jutu, että se löytyy YouTubesta kyllä se luovutuspäivän video hyviä uutisia tekemään. Siellä oli kaiken maailman juttuja. Käykää kattoo. Hyvät uutiset, ja olisiko nyt ollut numero 44 vai joku tämmönen. Kyllä se sieltä löytyy. Löytyy. Tää on taas tämä leimikkonen. Tää on tämmönen aika lailla elämää nähnyt. Tuuli on raiskannut aika paljon tää firma omaa mettää. Firman omaa mettää ja pystykuivaa on jumalaton määrä ja tuulekaatoja on jumalaton määrä ja pystykuivat ja tuulikaadot jää sit niille sijoille, missä ne on, että ne jää tekemätin sertifikaattia takia. Meinasin ekaks tänään, että mä olisin mennyt kokeilemaan uutta 15-kymppiä. Se on kans tuossa
vielä lähempänä oikeastaan kotoa, mitä tämä työmaa. Tultiin nyt sitten tällä kerralla. Katsotaan ensi viikonloppuun, jos mä kävin vähän kokeilemaan sitä rynttämyllyä, millainen mööpeli se on. Että ainakin pojat sanoivat, että on voimaa nosturista. Ei jää siitä kiinni. Vielä rupeaa aurinko paistaa aika ärsyttävällä tavalla. Katsotaan millainen tähän videoon. Video vaikuttaa. Häikiikö? Kuinka paljon? Joo, tästä alueesta tosiaan, missä nyt ollaan. Tää on kautta, tai niin kauan kuin mä olen koneita ajanut, tää on aina ollut samanlainen, että mä en tiedä, onko täällä yksi paikallinen mulkku, ketä täällä Varkais käy vai mikä homma. Et ilmeisesti kiinni ei ole ainakaan jäänyt. Kyllä mä nyt yhden tien, ketä on kiinnikin jäänyt. Se nyt tuskin sitä paljon liikuttaa. Et olisiko siitä nyt, kyllä siitäkin nyt jo vuosia paljon aikaa on. Aikaa, kun täällä oli. Meni poliisiauto miljoonaa pitki peltoaukeet ja oli iso maailma meininkiä, kun se Varkaan perästä pyöri menemään. Viime kerralla, kun täällä ollaan, tai tästä on kuullut, mitä täällä on Varkaat ollut, ne työvalot, oliko pari kertaa vielä. Mut eipä täällä, sanotaan niin Urjala tai siellä missä nyt heiluttiin, on tää kyllä niin pirulyhyttä puuta niihin verrattuna. Vittuja rupeaa tuolla renkaankin nousemaan. Niin. Siinä mielessä se oli ihan hienoa paikkaa töissä, kun se puu oli niin jumalattoman pitkään. Se asiassa, vittu kun tuo aurinko niin paistaa sitten aivan suoraan silmiin. Mä teen semmosen jutun, että me lähdetään nyt tuolta toisesta suunnasta. Ei tuu kyllä meinaa mitään tosta. Sitten kun toi aurinko sojottaa suoraan silmiin. Siitä ei tahdo kuulu ikään yhtään mitään. Paljon parempi kuin vaihtaa saman tien suuntaa, jos on vaan mahdollista. No mennään vähän tuohon. Kuitukasa ja risukasa yli. Telat keristettiin Joni kanssa viime viikon loppuun tästä koneesta. Ja. Mut toisetela pultit oli niin, että ei toivookaan kahden avaimen kanssa väänsit. Koitit vääntää auki, mut ei avaimet vaan vääntyy, niin et ei tarvii ikään ulosori kanssa. Pillien kanssa tavaamassa vetäis pultti ja mutteri helvettiin sieltä, että saa vieto toisetela. Kyllä me yksi tai kaksi lukkoa siinä saatiin yhkäisemmäksi vaihdettua, mutta oli niin löysällä kuitenkin, että tarvii nyt laittaa vielä se yksi lukko lisää. Ja alkuviikosta rupesi tosta nosturi alta
rupes vuotaa öljyä, sai just leivikon valmiiksi. Mä oot, voi perse, tuliko hallireissu, että se on kans nyt yksi vittumaisimpia letkuja, mitä... Mitä tässä niinku on, että tota... On sit niin, tarvii repii tavaraa pois ja... Sitten ne paikallis laittaa, tai uudelleen takaisin laittamiset on... Kaikkein paras, kun hallinosturin vieressä sen saa tehdä, niin niin paljon nopeampi ja helpompi tehdä. Mut onneksi oli vaan kynkästä tota liitin löysänyt, se meni siinä mielessä kyllä piru hyvin, et ei tarvi mihinkään lähteä. Nyt ennen talvea, kunnon talvea niin sanotusti, niin tarvii käydä muutamia letkui taas vaihtelee, se tekee semmoisen alkava talvikauden huollon, että ei tarvii sit tuolla pakkasis alkaa niitä huoltoja tekemään, eikä letkui vaihtelee. Ja pomolta itse asiassa kysyi, että jos se hommaisi tän akkurälläkään, että sais vähän teriä silloin tälle teroteltua ja laipasta pärseet pois. Se auttaa kummasti, kun vähän rälläkkää näyttää. Tietysti tuulee just nyt sit väärää suuntaa, kun tänne suuntaan lähden tekemään, niin ehkä se tästä kaatuu tännekin päin. Ei tää nyt mikään myrsky ole tai mikään iso tuuli. Tosiaan kun tänne päin ajelin, niin olisiko ollut 10-15 metsuria tässä tien vieressä. Ja yksi heristeli nyrkkiä, en tiedä minkä takia nyrkkiäis heristeli. Tuo, meneekö heidän metsästyksen vituksi, kun mä tulin tän ryskäämään. Siinäpä menneen sit. Joo, tosiaan siitä piti sanoa, että me vaihdettiin nyt näitä kuskijuttuja. Tässä nyt tota, vähän ruuvailtiin ja nyt ruvettiin sitten Joni kanssa. Sama kaveri, ketä TikTokissa tekee niitä videoita, niin se tuli nyt sitten mun kanssa. Tätä rynttämyllyä nyt ajelee. Tämä viikko nyt aika lailla tehtiin ympäripyöräitä, että Joni kun lähti, niin ilta kautta yövuorosta, niin aika lailla sitten mä tulin saman tien koneeseen. Ja nyt sitten toisella ajokonekuskilla, niin se jäi nyt muutama viikon isyyslomalle. Lomalle. Sieltä pamahti poika keskiviikon maailmaan. Siellä saa vaippaa vaihtaa. Itselle ei ole onneksi enää sitä ongelmaa. Tarttis vaippoi vaihdella. Se aika onneksi. Onneksi on taakse jäänyttä elämää. Ja uusi ei oo tulos. Onneksi.
En tiedä, onko pomo mahtanut löytää uusia puuautokuskeja. Sieltä tuli nyt tosiaan, tuliko sieltä 3 vai 4 uutta puuautoa. Puuautoa samalla kuin nämä uudet koneet. Siellä on. Jos kiinnostusta on, niin laittakaa Tompal sähköposti. Tai soittakaa, jos on puuauto kiinnostus ajelemaan. Pääsee hyvää työporukkaa. Nyt on työllisyystilannekin näyttää tällä hetkellä jumalattoman hyvältä. Niin sanotusti kelirikko oli ja meni, tai no sitä nyt ei vielä. Voi olla, että talvi alkaa tammikuussa tai helmikuussa tai alkaako lainkaan. Ainakin näillä näkymillä hyvät saumat, hyvää talvea. Toivotaan, tulisi hyvät pakkaset, mutta sitten taas tämä hetkien hinnoilla sähköä ja öljyä ja klapihintoja, kun kattelee, niin sitten taas toivoisin, ettei nyt kauhea kylmää tulisi. Työkannat sitten taas tarttis olla kylmää. Vähän kaksipiippunen juttu, että kumpaan sitä nyt enemmän toivoa. Toisaalta jos tulee kauhea lämmitalvi, ettei ole pakkasia, niin sitten voi äkkiä sanoa töillekin, hei hei. Ei tarvitse paljon miettää, no kyllä nyt raivaamaan menee joka tapauksessa, jos ei töitä olisi, mutta itsellä nyt ei työt lopu. Mutta sitten taas moni muu metsäalalla niin kärsisi kyllä ja yrittää tietysti tällä hetkellä muutenkin tukalassa tilanteessa näitä polttoainehintoja. Kaikki on muutkin niin paljon kallistunut, et ei, ja kuljetusyrittäjät sun muuten. Alkaa tuo vihreä siirtymä pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa kyllä näyttämään sen huonon puolet. Välttämättä kauhean moni ei investointeja uskalla tehdä tässä maailman tilanteessa, kun ei tiedä mihin tuo hullutus tosta päättyy ja se Putin ja tonttu siellä Ukrainasta. No, onneksi Ukraina on nyt laittanut siellä Vladimiria sen verran matalaksi. No ei sieltä äijät lopu. Kai sieltä sit laitetaan vielä 5 miljoonaa akkaa Tatianaasin rintamalle, ettei sekä olisi varmaan millään tavalla ihmeellinen asia siimmaus. Mä tosi jossain vaiheessa mietin, kun on kaiken maailman kansainvälisiä oikeusjärjestelmiä ja näitä, mitkä tuomitte, onko sotarikoksia ja näitä, niin minkäköhän takia niitä on, koska eihän niistä ole vitunkaan hyötyä. Jos Venäjä nyt on tehnyt kaikki maailman sotarikokset, mitä nyt maa päälläs voi kantaa, niin millä sä niitä tuomitte ikään? Et yhtään millään. Jos paikallinen Vladimiri nyt tuo telottaa 200 siviiliä ja se menee takas Venäjälle, niin millä helvetillä sen sieltä saa? Et yhtään millään. Elikkä periaatteessa on aivan turha päiväinen instanssi koko tuo, mistä maailman sotarikoksista ketään syyttää, että sä et pysty tuomittamaan yhtä ainuttakaan ihmistä mistään. Sanoa voidaan tietysti kyllä, ja niin kuin mikä tosikin on, että tuo Venäjä tekee kaikki maailman sotarikokset, mitä maan päällä kantaa, mutta siihen se sitten jää. Ei se
sellainen Venäjän sota on ollut niin kauan kuin Venäjä on sotia käynyt, mitä tulee aina käymään. Aina ne on raiskannut naisia ja lapsia ja tuo, tappanut siviileit ja kaikki maailman juttuja, mutta et sä niitä ikään tuomitteen pysty. Ja ikään se maa siitä ei muuttumaan tuu. Se on ihan... Mä just Pekka Toveri, tuo analyysi Ilta-Sanomissa. Tai joka jutu oli itse asiassa kuulunut tässä kuukausien aikana. Niin ei ne siitä ikään mihinkään muuttumaan tuu. Samanlainen se on ollut kautta aikaa. Vittu, se oli pystykuun. Se olisi tarvinnut jättää pystyyn. Sen jo kaatui. Et just oliko se nyt sit haakituomioistuin vai mikä se oli? Ihan turha päivä. Turhaa rahaa tumpataan semmoista. No. Isot herrat päättelee, mitä milloinkin sitten tehdään. Tai kyllä hullu jättää nämä pystykuivat täyttä. Jumalattoman hieno päivä. Tässä kun olisi lenkkipolku, niin täällä olisi kyllä jo aika vilinä ollut tässä tämmöisen päivän. Joo, siitä tuo moni oli ilmeisesti Jonil TikTokissa kysynyt, miksei ole Varjuksen apina tullut lainkaan videoon. Niin, suoraan sanottuna ei ole vaan, ei ollut oikein aiheet ja sitten kun ilman aiheet näitä ruppeet hölöttämään, niin se on vähän sama kuin tuulee huutaisi. Ketään niitä ei joka tapauksessa kuunnella, tai no kai niitä nyt joku jaksaa kuunnella. Siitä vähän puuttuu se sisältö, jos ei sulla ole minkäännäköistä järkevää keskustelua. Sen takia ei ole, tai mä en tiedä, tässäkään tuskin ole minkäännäköistä sisältöä tässäkään videossa. Mutta. Et osa uutisia, tai no itsehän eilen kun lueskeli, kun oli kuollut se pinausauto. Kuljettaja ja siinä oli nyt tietysti surullinen juttu. Ja nämä keltaiset vilkkuvalot, niin se on ollut siis jo silloin kun vanhas paikka sitten tuli lavetti ajeltua, niin se on niin hengenhupaa touhua isommalti ja ottaa kone pois kyydistä, koska ei yhden kerran muistan tuossa kullaa kiikosta välillä ei ollut minkäännäköistä liittymää. Tartti vähän niinku yöaikaa ajaa se poikittain keskellä pikatietä. No yöaikaa siinä nyt tietysti paljon on liikennet, mutta kuitenkin kun yöaikan sen ajoi pois, niin mä en tiedä. Ei siinä kauhean moni. Hyvä, että yksi auto tullut tuo satana ramppien perseeseen.
Mä en tiedä millaiset varoitusvalot, tarvitseeko siinä punasiniset valot laittaa vilkkumaan vai mikä siinä on, ettei ei tarvi olla oikeudessa sen takia, että joku dorka on ajanut tota laveti perssiiseen ja henki pois sen takia, että onko sä nyt osallinen kuolemantuottamukseen. Tuossahan kävi tuossa, kun se Eurajoelta Poripäivä, oliko se jopa, no oli nyt missä oli, vanhempi pariskunta, niin lavetissa oli, en nyt muista, kenen lavetti mahtoi olla, mut kone kyydis ja auto töräytti suoraan lavetin perseeseen ja se oli sen verran korkealla se häntä, että pikkuauto nokkasukelsi sen lavetin hännää oli ja tuulilasi suoraan siinä korkeudelle, että se oli saman tien henki pois, et en nyt muista millain tulkittiinko siihen jotenkin jotain, mikä oli tuomio, mutta ei sillä todennäköisesti silleen kyllä minkäännäköisiä muuta kuin oli normaali vilkku, kun se oli kääntymässä. Mut kyllä noit sais muutenkin ajokortteja tarkistella näitä vanhemmilta ihmisiltä, kyllä ne on niin. Jos näin nyt joku vanhempi ihminen kattoo, niin sori, ei millään tavalla loukkaavasti en sano, mut se on vaan fakta, että ne on niin vaaraksia liikenteellä, kun ne ajaa 80 alueella 5-6-70 ja sitten kun ihmiset tekee niitä hulluja ohituksia, niin kyllä se vaan, jos ei enää ajotaito riitä nopeuksiin, niin mun mielestä siinä vaiheessa tarvitsisi sit laittaa itse kortti hyllylle. Varmasti vaikeuttaa elämää, mutta ei ainakaan henki lähtisi niin nopeasti, mitä tuo liikenne lähtee, kun siellä ajelet väärin. No, oma pappa oli kyllä kans semmonen, että se ajeli väärillä puolilla liikennet. Tai väärällä puolen kaistaa, kun se paino Boris Volvos kans menemään. Et ei se käy. No, sieltä kyllä lähtikin hyvin nopeasti, kyllä kortti lätkimään. Mutta sen jälkeen, kun sieltä otettiin autoajokortti pois, niin se lähti painelemaan vanha Nuhuvi kans pitki nakkilaraittiin ja tuolle sit poliisi pysäytti sen kanssa. Sitten oli Nuhvi pitkäs parkissa hautausmaille ja kauppojen pihasta. Serkkupoika sitä sieltä sitä metsästeli pitkin nakkilaa, kun se kävi sitä hakemaan. Missä mahtaa Nuhvi tällä kertaa luo pitkäs parkissa. Mut se oli kyllä ihan, sanotaan, että ihan ansaittu kortti lähtöä. Ei kanna. Vaikka oma henki lähtisi, mutta siinä on niin monen muukin henki kyseessä. Nyt kun tuolla oltiin tuolla reissuhommissa, niin jumalauta sitä peuran määrää. Siis aivan uskomaton. Sanotaan, että siellä kun asustelis ja kivääri kun omistais, niin kyllä mä pläjäyttelisin iltapalaksi pellokulmalta vaan 2-3 peuraa kattilaa poriseen. Siellä ei kyllä lihastuuppula eikä minne ainakaan kysyisi minkäännäköisiä kaatolupia. Siellä on niin helvetisti niitä, että siitä en tiedä, onko millaisia määriä saa kaataa ja mitä siitä seuraa, jos ei ole kaatolupia, mutta satana äänenvaimentimet sun muut vaan kehii, niin mä ainakin laittaisin peura pataa porisemaan ja pakkaset täyteen. Satana ilmoittelisi kellekään yhtään miten. Mut en oo ikään, toi metsästys ei oo ollut ikään meikäläisen juttu, en oo
joskus pikkunuijan ammuskeli kaveri kanssa. Niillä oli silloin metsästysseura ampumaharjoitukset, siellä oli liikkuva hirveä ja näihin saatui sitten pikkupoikin itsekin ammuskeli kiväärille. Se oli ihan hauskaa touhua kyllä. En tiedä mikä on, että ei ole ikään sit vaan metsästys innostanut, että mä en jaksa missään passista tönöttää tuntitolkulle tuo. Se tarttis vähän sama kuin pilkkiminen, en tönötät siellä tyhjä reijä keskellä perse ja varpaat ja sormet jäässä. Tietysti nafkailet siinä samalla vähän koniamiinia tai kosanteria, niin tietysti äkkiähän siinä lämpiää, mutta yhden kerran olen ollut ja se oli se ensimmäinen ja viimeinen kerta kyllä, kun meikäläinen oli pilkillä. Ei ole kyllä meikäläisen juttu ja ylipäänsä koko kalastaminen. Se kala tarttis tulla saman tien, kun mä ensimmäisen kerran heitän. Jos ei sieltä tule yhtään mitään, niin mä kyrpiin niin täysin, että ei. Mä menen Christmas sit hakee sen satana kirjolohen. Se ei vaan. Kai sitä jotain ADHD:ta. Sit varmaan havaittavista tai jotain. Tai varmaan aika monelta tässä alalla jotain mettäkonetta ajan. Varmaan ihan tervejärkisiä kyllä on. Positiivisessa mielessä. Itsehän terveen ihmisen hommaa. Tai niin no. No niin no. Joo. Tää oli tämmönen pätkä tällä kertaa, katsotaan. Jos nyt tulisi tehtyä vähän useammin näitä videoita, jos mä mikimousen tai tuo saa jotain ideaa näihin videoihin. Jees, box haraso. Katsotaan. Moro.